toisti Ossia Koskinen ei vankilaan jouduttua tyytynyt tuomioonsa. Kun jutun poliisitutkinta oli lopetettu, palkkasi Koskinen yksityisetsivän tutkimaan tapausta. Kanteluissaan poliisille ja eduskunnan oikeusasiamiehille Koskinen mainitsi syylliseksi milloin ryhäsen poikaystävän, milloin hänet kotiin saattaneen entisenä. Poliisi tutki vihreät todetun kantelut aiheuttamiksi. Koskinen pyrki vuosikausia selvittämään rikosta vankilan ulkopuolella aavistamatta, että ratkaisu löytyi vihreän sisältä. Vuonna 1970 alkoi vihti purkautua. Koskisen kanssa yhteyteen joutunut pakkolaitosvanki kertoi hänelle miehestä, joka oli jakanut selin Pekka Lappalaisen kanssa. Lappalainen oli oman tunnon vaivoissaan tunnustunut selkäväliin surmanneensa kumpulassa vuonna 1963 nuoren tytön, ja että väärä mies istui tappotuomiota. Tosti Koskinen ja hänen lakimiehen saattavat välittömästi yhteyttä eduskunnan oikeusasiamies Risto Leskiseen. Leskinen kiinnostui tapauksesta. Tutkimukset käynnistyvät uudelleen. Kuulusteluissa Pekka Lappalainen tunnusti surmanneensa pikkurikoksen. Hän ei enää muista 8 vuoden takaisin tapahtumia tarkasti, mutta poliisin mielestä hänen tunnustuksensa oli viittava. Hän määritti tapahtuman paikan Apurin ja vuonna asioiden toimipaikan kuulemuodon kohdalle. Pekka Lappalainen oli surman tapahtuman hetkellä 16-vuotias. Hentorakenteinen nuori mies. Hän oli narkomaani. Hänen myrkkinsä oli tinnari. Ja lapsesta alkaen hän oli elänyt harhakuvien ja todellisessa sotaretskassa. Tunnustuksessa mukaan hän oli tinnari humalassa murhan tekoneuvoja. Hän oli seurannut ryhmästä, kulkenut hetken hänen rinnallaan ja tehnyt sitten synnyttämästä. Hän havaittui tekoansa nähdessään puukansa karvaa mietin upotettuna tytön rintaan. Tyttö sanoi, älä lyö enää, minä olen jo kuollut. Koskinen vapautettiin nopeasti edenneessä oikeudenkäynnissä. Valtio tuomittiin maksamaan korvauksia nykyrahassa lähes 500 000 markkaa. Torsti Ossian Koskisesta tuli aikansa martti. Tosti Koskinen on siis vapaa ja oikeus on voittanut, mutta miten tällaista yleensä pääsee tapahtumaan oikeuslaitoksessa? No, tässä tapauksessa oli erikoisesti kysymys siitä, että tuossa jutussa esitetty näyttö oli sellainen, että siinä oli varsin paljon ihmisiä, jotka tulivat tähän käsitystä, että Koskinen olisi nyt on monen vuoden työ- ja yritysten jälkeen saatu selvitys siitä, että hän ei ole ollutkaan syntynyt tuomittu. Onko tarinamme siis valmis? Ei suinkaan. Syyllinen on yhä tuomitsematta. Oikeudenkäynti Pekka Lappalaista vastaan Helsingin Raastuvan oikeudessa alkoi huhtikuussa 1971. Syytteen pohjana oli Lappalaisen tunnustus ja siihen liittyneet kuulustelut ja kokeet. No, ensimmäinen vaikutelma on se, että oli kysymys sellaisesta henkilöstä, sairaasta kaverista, joka oli jonkun verran ehkä laitostunut. Hän oli istunut aika lailla paljon laitoksissa ja oli aika vaikeaa saada tällaista henkilökohtaista kontaktia vaikutti sillä tavalla hermostuneita, mitä katsekontaktia en saanut. Ja ajattelin heti, että onko tämä nyt se näyttö. Hän oli tehnyt aikaisemmin tunnustuksen poikakodissa ja se todettiin heti tavallaan paikkansa pitämättä, sen oli peruuttanutkin. Ja sitten hän myöhemmin oli tehnyt parannetun tunnustuksen ja sain heti sen käsityksen, että tässä on ikään kuin jollain tavalla yritetty parannella sitä tunnustusta koko ajan tähän tapauksen sopivammaksi. Puolustus piti oikeasta narusta. Oikeuslaitos oli erehtynyt Koskisen suhteen korkeinta astetta.
toisen päivän erityiskomakkaisen koko oikeusjärjestelmän. Se, mitä erityisesti oli tässä ristiriidassa faktatietojen kanssa, oli se, että tämä henkilö, kun oli tämä oletettu tekijä, oli kookkaampi henkilö, todennäköisesti vanhempi henkilö, pukeutuneena päällystakkiin ja ilmeisesti huopahattuun, viiden hattuun sanottiin. Ja tämä oli niin ristiriidassa tämän minun päämieheni pukeutumiseen ja olemuksen kanssa. Oikeudenkäynnissä kyettiin selvittämään, että hän oli silloin jo tilleristi ja pienkokoinen intelä, puseva pukeutunut, usein paljon päin, joskus ehkä ripotessa. Lopulta hän palaili perumaan tunnustuksensa. Hänen tunnustuksensa heitti pitkän varinnan kuulustelun edelleen. Voivatko poliisit lappalaisen tapauksessa olet yhtä tarkoitushakuisia kuin Koskisikkoinen? Vielä tämmöisenä erikoisuutena tässä asiassa on se, että jälkeenpäin oli kulunut 5 vuotta tästä lappalaisen prosessista, niin tapasin toisen näistä todisteista. Ja he myönsivät, että tämä tunnustus oli tehty vankilakoneiden keskuudessa. Jälleen puhuttiin oikeudessa erityksestä. Jos lappalainen todettaisi syyttömäksi, niin eikö vapaalla jalalla kulkeva Koskinen ollut syyllinen? Oliko korkein oikeus erehtynyt purkaessaan Koskisen tuomioon? Oli siis valittava erehdysten välillä. Raastuvan oikeus vapautti lappalaisen. Hovioikeus teki saman päätöksen. Pirkko Ryhäsen murhaajaa ei ole tähän päivään mennessä löydetty. Valtakunnan ylin poliisijohto nimesi 3 korkeaa poliisipäällikköä vastaamaan tutkimuksesta. Ryhmä ei pystynyt selvittämään Ryhäsen murhaa. Torsti Ossian Koskinen kuoli 10 vuotta sitten. Hänen mukanaan haudattiin myös murhan tutkimus. Mikä eniten koskoi se, että kun tämä juttu oli kesken, että siitä ei ole kukka kärsimässä aina lopullista pistettä tunnusiin. Ja se yllättävintä, mitä meillä nyt on se, että kun se on sitä oikeaa tutkita, on olemassa kaikkia paperia ja omaiset ei osaa ne mitään sitä. Mistä paperia näyttää sitten, missä ollaan menossa. Tutkitaanko sitä vai ei tutkita? Vai onko se haattautuna täysin? Nuoren tytön, Pirkko Ryhäsen onneton ja ennen aikainen kuolema, oli erityisten suu. Erityinen joukossa ovat myös oikeuslaitos ja poliisi. Sillä tutkimusten päättyminen on samalla tunnustus. Jommassa kummassa oikeudenkäynnissä vapautettiin syyllinen mies. Ja viimeinen edellys on, että omaiset murhittiin. He eivät ole saaneet.